Hei ja tervetuloa Lankatarhan podcastiin. Tämä on nyt 3. jakso ja oot katsomassa Lankatarhan podcastia, eli Lankatarha-blogin, entisen Tiinan Neule-blogin podcast-lähetystä. Minä olen Tiina Veera Velryssä. Tämä on tosiaankin nyt 3. jakso ja niin kuin huomaatte, tausta on muuttunut. Muutin tänne makuuhuoneen lattialle, koska olohuone keittiö oli vähän varattu ja oikeastaan jaksanut pyyhkiä kaikkia murusia keittiön pöydältä. Ja ajattelin, että jos nyt tälleen nopeasti selviisi tänne lattialle, kun saisi kaikki neulekamppeet viereen ja istahtaisi lattialle ja yrittäisi saada semmoisen taustan ja semmoisen hetkenkin, että saisi vähän kuvattua rauhassa. Katsotaan, häiritseekö lapset tällä kertaa vai ei. Hirveästi ei mitään valmiita neuleita ole nyt viikon aikaan tullut. On kyllä neulonut vähän sitä sun tätä, kaikkea pientä on ehkä valmistunut. Jotakin on saanut pääteltyä, en muista onko kaikki edes esitellytkään täällä. Mutta aloitetaan ensimmäisistä uutisista. Viime yönä naapurin oli syntynyt pieni poikavauva. Mullahan on valmiina jo junasukat ja lapaset tälle vauvalle. Ihan harmaata laneettia. Perinteiset junasukat ranskalaisella kantapäällä. En muista esittelinkö nämä jo. Mutta sitten on vielä päättelemättä olevat lapaset myös sitä laneetista. Ihan ei yksi kerran riittänyt molempiin. Tein näihin tämmöiset pitkät varret, että nämä pysyy hyvin kädessä. Saatiin myös käännettyä tämmöiseksi perinteisemmäksi vauvan tumpuksi. Mutta itse olen tykännyt näistä pitkistä varsista, jotka saa vedettyä. Sitten ne pysyy kädessä eikä heti häviä. Sellaiset on tehnyt. Tarkoituksena olisi vielä ommella joku poikamaisen värinen podi sille vauvalle, mutta katsotaan nyt. Vielä en ole ompelukoneet ja saumurit ja kankaatkin on kaikki vielä vähän silleen hujahajan muuta jäljiltä, että en ole edistynyt ja siinä on jotain raksatarviketta sinne mun hienolla ompelupöydällä, joka oikein vartavasti suunniteltiin ompelua varten, mutta ehkä ne siitä joskus häviää. Voisin aina ommella tietysti keittiön pöydän ääressäkin, mutta ei vitti sitä koneita nyt hirveästi roudata. Ja se kuitenkin on vaan lyhyt hetki, minkä pystyy ompelemaan, ennen kuin siihen joku tulee ja tarvitaan sitä pöytää johonkin muuhun. Mutta katsotaan nyt, saanko aikaiseksi. En ole kyllä vielä katsonut kankaita enkä edes kaavoja enkä siis leikannut mitään, että siihen menee aikaa ennen kuin pääsee niiden koneiden pariin. Tällä viikolla on vähän neulonut tuin kutomoon tätä Dodo-huivia. Tuin kutomon Dodo-kaliin. Kivasti on näköjään jäänyt kerros kesken, on tullut jonnekin lähtö. Mutta tossapa sitä vähän näkyy. Aika löysää tulee nyt, onkohan mulla 4 puikot. Ehkä olisi 375 ollut parempi, mutta toisaalta tykkään, että aina oikein ne tuntuu helposti sitten, että se on liian jämäkkää huivissa. Tää on ehkä vähän kivempi. Saa nähdä, mitä toi pitsi näyttää. Nyt se on ainahan se toinen pingotusta vähän tuommoista, ei minkään näköistä. Ja aina oikein neulon tuosta, kun se on löysää nyt, niin se on tuommoista hirmu epätasaisen näköistä. Mutta muuten tykkään väristä tosi paljon ja mallista tosi paljon. Et ehkä tästä tulee semmonen käyttöhuivi sitten. Tuleepa ainakin reilusti pitkä, kun on isot puikot. Se on vähän edistynyt. Sitten olen neulonut ja purkanut ja neulonut ja purkanut. Tällainen projektipussi kisuja. Kangas on kujeesta. Sitten on vaan tämmönen kierrätysvetoketju ja tylsä peikesisuus. Tää on tää 4 laatikkomalli vetoketjupussukka, josta tykkään tosi paljon. Tehty. Lanka on tätä päiskiä, eikua. Onko tää kuningatar? Mikä tää on? Tällainen mehevä violetti. Nämä sukat. Yritän tehdä mallia näihin saada kirjoitettua, jos nyt joskus saisi vaikka julkaistua. Vähäsen kierrettyä joustinta. Olisiko reilu sentti. Etusormen leveys, reilu sentti, pari senttiä. Sitten on ei se nyt oikein näy tässä. Tällaista mallineuletta. Tää näyttää ihan pimpiltä. Voi hitsi.
Tää on jostain otettu tää malli. Ne olemme kirjoittanut tämän ruutuvihkoon. Sen kattoo tässä, että olisiko tää olla orkidea? Ei nää ole pimppisukat. Siis näiden nimi on Ravelryssä, löytyy nimellä Anna Karenina, tää väri. Ja tämmönen runsas kuviointi, niin nää veti ajatukset tonne Venäjälle. Voisiko ne olla pimppisukat? Voi ei! Eihän se näytä. Se on jotain tämmöistä kukkaa ja jääkuvia, ei se voi olla pimppi. Sitten ehkä jos tein ohjeen, niin pitää tähän muokata tätä. Tähän kantapäähänkin. Tässä on ranskalainen kantapää, mutta tuossa kantalapussakin on tota pitsineuletta. Se tulee, en tiedä näkyykö se tässä. Noin. Aika alas tuohon kantakäännökseen. Tää on aika reilun pituinen kantatilkku. Mietin eilen illalla puranko vai en. Sitten mietin, että no tää on itselle aika hyvä, että tykkää, että on tollain korkea toi kantatilkku. Ei se ole kuin 6,5 senttiä, periaatteessa niin ihan ok pituinen. Mutta sitten jos joku haluaa tehdä lyhyemmän kantatilkun, niin pitäisi ehkä aloittaa tää vähän aikaisemmin. Eli ne on ollut pidemmälle ja tuohon piti vähän muokata niin joudun tekemään sen ehkä uusiksi. Ja sitten on ihan pohja on sileää ja päällipuolella jatkuu tää pitsineule. Mikä kukka tää nyt onkaan? Voisi tää olla joku jäinen kukkakin. Eikä tässä värissä. Näin, ja neulon 2 pyöräpuikolla. Näin. 2,25 puikot taitaa olla. Tässä on yhteensä 64 silmukkaat, 32 ja 32. Ihan kivan kokoinen tulee ja omaan jalkaan. Sellaiset saa nähdä milloin valmistuu ja purankoja teenkö jostain toisesta väristä sitten toiset sukat ja mitä teen. Koska tässä nyt alkaa kesäkuun alussa tuoda sok, että siihen hirveästi kansi nyt neuloo sukkia ja kuluttaa se sukan neulomisinto tässä vaiheessa toukokuussa, kun sit pitäisi kesällä ehkä vähän rentoillen innostua siitä tuoda sokin sukkamallista. En ole aikaisemmin osallistunut siihen. Nyt olisi eka kerta ja ihan silleen rentoilemalla menen, että neulon jos huvittaa ja jos on jotain kivoja malleja. Ja en aio hirveästi paineita ottaa. Yhdet sukat olisi ihan hyvä saada valmiiksi. Yhteen sukkaan tarvitaan helmiä, niitäkin tilasin ja ne oli eilen tullut, eikä ne mulla tietenkään tässä ole, vaan ne on tuolla jossain keittiön tason päällä, että en esittele niitä, tilasin 2. En ole helmiäkään neulonut ikinä mihinkään, että sekin on ihan uusi tekniikka. Uusi tekniikka ja en tiedä mitenkä se onnistuu ja onnistuuko, mutta aina ne voisi skipata. Voisi tietysti harjoitella etukäteen kirkkaita kristallivälisiä helmiä ja semmosia, mikähän se oli, vähän semmoinen huurteinen valkoinen väri, tosi kaunis. Ne valitsin nyt helmien väriksi. Jos oikeastaan näyttää niitä. Täällä on, ei tehdä kaupallista yhteistyötä Tokmannin kanssa. Tokmannin muovipussiin heittelin semmosia kivoja lankoja, joita voisi käyttää siinä tuodesokin aikana. Esittelen näin, mitä ajattelin sen helmi. Koska se taisi olla Winter is coming. Jompikumpi väri. Game of Thrones on tuodesokin. Ja siitä on saanut sukkamallit nimensä. En tiedä, onko se miten sitten yhteyksissä, että voiko sitä neuloa. Todennäköisesti voi ihan mistä väristä vaan, mutta ajattelin, että nämä vois käydä. Ja näihin vois molempiin kävisi ne semmoset kirkkaat tai semmoset huurteisen valkoiset helmet. Väiskiä. Louhittariluolan Väinämöistä. Tämä on väriä hopea. Vaaleana hopean harmaa. Ja tämä on turkoosi. Tämä on aika tämmönen tumman sinisen turkoosi. Aika kiva väri. Mä en ottanut, että nämä pääsis johonkin huiviin, mutta ehkä näistä nyt tulee sukkia. Väiski on aika kiva sukkalanka kuitenkin. Mitäs muuta on? Lisää väiskiä. Tää on Eiku. Kurpitsa. Tämmönen oranssi. Koska kurpitsa taisi olla vähän kirkkaampi. Joku oranssi kuitenkin. Tosi kaunis väri. Sitten on ajateltu näitä, että kuluttaisin näitä itse värjättyjä bambu villasukkalankaa. Tää oli mulla yhdet limevihreät sukat tästä.
ne kuluu aika äkkiä pohjasta puhki. Toi pampu nyt ei sit vissi olekaan niin kauhean kestävää sukissa. Kivan tuntusta se kyllä oli. Mukavat semmoset vähän viileimmät kesäsukat. Sitten on lisää ite värjätty vyöte, on kivasti halkeillut PFL-sukkalankaa. Tää on PFL on mun lempparia sukissa. Tää on tämmönen violetti. Se taitaa olla aika lähelle punaisempi vähän kuin toi Tuulian värjäämä. Siitäkin voisi tehdä. Sitten on lisää itse värjättyä sukkalankaa. Tää on varmaan Regiaa. Tääkin on violettia. Tää on kaikista sinisintä näistä. Otetaanko toi tuohon kaveriksi? Violettukat voisi olla ihan kiva kyllä. Niitä tulee sitten. Näissä olisi vähän ajatuksena näissä tuodesukissa jossain neulottua, että niistä voisi tehdä joululahjoja. Kun vähän suunnilleen kuitenkin tietää. Tästä irtosi nyt tää vyöte. Tähän tää oli. Tää on ihan perussukkalankaa, tavan villaa. Siis vahvistettu sukkalankaa. Kans ite värjättyä. Tästä voikukan keltaista. Aika kivat kesäsukat sais tostakin. Vielä on ite värjättyä. Tämmöstä. Tää on PFL. Vihreätä. Petroolia. En tiedä minkälaista tulee. Sitten on Iirikseltä saatua lankaa. Joskus lahjaksi sain. Eli Iiris Iikulta. Knitting in the Mint Green House podcastista. Kirjo Pirkkaa, ihanaa violettia. Tän tarina on se, että siellä kuuluu huuto nyt. Heiltä on varmaankin keksit loppu. Tää oli johonkin joulukalenterisukkiin. Niin tehtiin siis joku joulu. Sellainen, kerättiin jämälankoja palloiksi ja tehtiin niistä joulukalenterin luukkuja. Ja tehtiin tänne pussit ja vaihdettiin sitten ne joulukalenterit ja sitten neulottiin sukkia aina kunkin siitä päivän pätkästä. Pikkunen osa siihen sukkaan ja ihastuin tämmöiseen violettikirjavaan lankaan, jota siinä yhdestä luukusta paljastui ja sitten kyselin, että mitähän lankaa tää on ja Iiris vinkkasi, että Kirjo Pirkkaa joo, että sitä saa tuolta taitokorttelista ja no pitää joskus käydä ostaa. Sitten joululahjapaketista paljastui tällainen ihana sukkalankakerä, joka on ollut nyt vuoden ajan tuolla varastossa, mutta siitä voisi tulla jotkut ihanat sukat. Sitten on joihinkin niihin Toodesokin malleihin tarvittiin 2 väriä. Nämä on kyllä aika räimeet värit, että pitää vielä miettiä vähän miltä se kuulostaa ja minkälainen malli se on, että vähän lukea sitä ohjetta sitten ja päättää ne värit. No musta nyt on ainakin valkoista löytyy, jotain punaista löytyy sille ja et voi yhdistää sitten kirjaneuleeseen. Jos se nyt on kirjaneule, että voihan se olla, että se on jotain muutakin. 2 väriä tarvittiin ja 135 grammaa, että se nyt ei ehkä ihan nilkkasukka ole. Epäilisin, että onko se nyt sitten ihan polvisukka. Voiks olla? Oltas. No niin, jatkuu taas. Lankoja mä olin esittelemässä. Täällä on virkkuukoukku niin helmien pujottelun. Tää on 1 millin kokoinen, että minulle tää on liian iso. Pitää yrittää etsiä, löytyisikö kaupasta vielä niitä 0,5 millin kokoisia virkkuukoukkuja. Jos niitä nyt tarvitaan siihen helmien laittamiseen. Siinä ainakaan ohjeluettelossa ei lukenut, että virkkuukoukku. En tiedä, onko se sitten, että pitää pujottaa tänne lankaa ekana kaikki. Oliko se 180 helmeä? Voi olla vähän hitaampaa neulomista sitten. Jos ne helmet siinä roikkuu siinä langassa sitten kivasti koko ajan. Varmaan pitää sitten lankakin valita, että se ei ole kauhean pörröstä. Tää lanka olisi 1 Tuodesokkiin ehdolla olevista. Tän on saanut Annesi Ravelryssä. Tää on muistaakseni purkulankaa. Epäilisin, että tää on Fleece Artistin siisokkia. Tää on ainakin rakenteeltaan näyttäessä hyvin samanlaiselta tuollaista 2-säikeistä. Siinä on pieni kiilto. Mysteeriä, mutta ei se haittaa. Siitä varmaan tulisi ihan nätit sukat myöskin. Tässä mun muuta piti. Neuleet on esitelty. Hei, tää mun
neulekotelo. Siis ei täällä ole mitään ihmeellistä sisällä. Olen joskus käynyt Tupperware-kutsuilla ja sieltä löytyi tällainen. Tämä oli semmoinen setti. Tässä oli 3 erilaista rasiaa. Tässä oli 2 pienempää. Sisällä ne taitaa olla, toinen on nopilla ja toinen on pelinappuloilla lasten leikeissä. Mutta täällä on nyt näytetty. No lanka pois, en se tarvitse tossa olla. Kaikki puikot, että nämä ei putoa. Nämäkin taitaa olla 225 puikot. Eli tänne mahtuu sopivasti 15 senttiset puikot. Tai jopa 20 senttiset puikot, jos tykkää neuloa niin sillä. Ja 100 gramman sukkalanka kerää ja se sukan tekele mahtuu tänne hyvin. Ei katkee, kulkee kivasti mukana. Ja tää on ihan kätevä aukasta syliin. Tässä se lanka siinä. Ei tarvitse pelätä puikkojen katkeamista. Tää on kulkenut mulla yleensä, jos on tollanen sukkapuikolla neulottava sukka tai joku muu lapanen mukana, niin tykkään kuljettaa sitä. Tällainen pieni Tupperware-mainostus. En oo Tupperware-ihminen, mutta menkää Tupperware-kutsuille, sillä saattaa olla tällaisia. Varmaan joku muukin samanmuotoinen eväsrasia kävisi, mutta toinen Tupperware ja se on hirveän hankala avata. Varmaan se on siksi, että se on niin kauhean tiivis ja hyvä, mutta joskus jos se on oikein täynnä lankaa ja sukkaa, niin niistä ei meinaa saada auki. Mutta esitellään nyt vähän noita neulekirjoja. Huomasin, että ajattelin esitellä tämmöisiä neuletekniikkakirjoja enimmäkseen tuosta neulepuseeroista tällä kertaa. Ja se uusin ja semmonen, jota varmasti tulen käyttämään ehkä eniten. Eli se Tuulian kirja, niin se on jossakin. Aha, taas tulee häiriö. No niin, jatkuu taas. Niin, se Tuulian kirja on jossakin vielä muutoin jäljiltä. Luulin, että se, koska se oli siellä vähän ennen muuttua vielä mukana. Niin. No niin, kävi antaa Moraka teille vähän banaaneja, jospa ne olisi vähän aikaa hiljaa. Nyt esittelen näitä neulekirjoja. Top Down Sweaters. Ann Pudin kirja. Tää on kierreselkäinen. Käytän tuosta sisällysluettelosta. Noin. Eli siinä on eri hiha-istutuksille ohjeita. Saumattomia joukko. Kaarroke, raklan istutetut hihat ja satulahihat. Siinä on alkuun pikkasen neuvoja ja sitten on yleiset tämmöiset taulukot puseron koolle, eri ikäisille, eri vaatekoolle. No, sitten on langoista vähän, mutta taas täältä joku muu kuin tuo joukko. Raklaneista vaikka. No tosta noin. Täällä on ihan neuleohjeitakin muutamat joka malliin. Eli täällä on taulukot eri vaatekoolle, lasten kokoja, naisten kokoja. Muistaakseni meni jopa ihan, että taitaa olla miestenkin kokoon. Ja sitten on laskettu silmukkamäärät joka vaiheeseen, eli paljon tulee eteen ja taakse, mitä pitää tehdä niille silmukoille. Vähän niin kuin siinä Tuulian kirjassakin samalla idealla. Mutta tässä on eri noi hihatyypit. Toi oli lasten koot, sitten on aikuisten koot. Aikuisten koossa on kokoon 54 asti, että aika reilusti. En ole katsonut, onko joka vaatteelle, mutta ainakin tässä on raklanin laskettu koko 54 asti silmukkamäärät. Ja joo. Toi ylin taulukko lukee, että langan menekki. Eri tiheyksisille langoille ja täällä menee koot, eli eri vaatekokoon. Eli pystyy itsekin vähän laskemaan paljon sitä, minkäkin paksusta lankaa tarvii varata sitten puseroon. Peruspuseroon siis. Tässä enää mallit ei nyt mitenkään ihmeellisiä ole. Aika perusmallia, mutta saa vähän vinkkiä noihin vaatteisiin. Oli täällä muistaakseni joku ihan kivaakin malli. Vähän aika perusjuttua nämä neulemallit. Et sit saa itse käyttää. Ei tästä oikein löydy mitään, mitä esittelisin.
Niin ihan valmiita neuloita ei ehkä tämän avulla tule hirveästi tehtyä. No tuossa kannessahan ne nyt näkyy. Eli vähän tommosia no suht ajattomia malleja. Semmoiset ei nyt mitenkään iskenyt metrisellä halolla päähän, että ton haluan heti. Mutta on noin kivat noi taulukot ja siitä pystyy sitten itse laskemaan silmukkamääriä. Jos ei halua käyttää niitä jo Ravelryn neulekirjastossa valmiina olevia ohjeita, niin sit löytyy tuosta. Sitten tällainen viimeistelytekniikka-kirja. Tämän olen ostanut aikoja sitten. 2005. Tämä on ollut mulla siis yli 10 vuotta. Ja tälle on ollut kyllä käyttöä. Et aina ei tarvi hakea netistä noita. Tuossa näkyy silmukan luomisia ja päättelyitä ja lisäyksiä, kavennuksia, silmukan poimimisopastusta ja nopin läpiä ja vetoketjuompelua ja kaikkea tällaista. Tosi monikäyttöinen kirja. Minkäs ottaisinkaan? No esimerkiksi tossa. Kavennus on neuvottu. Sitten on plussat, miinukset. Tämä on tämän mallin käytöstä. Ja sitten on kuinka se tehdään. Esimerkiksi noille silmukan luomistavoillekin, että mikä on mihinkin hyvää ja miltä se näyttää sitten. Sellainen. Vähän vastaava, samasta syystä ostettu. Fit in the Perfect Fit-kirja. Tämä on uudempi. Ja 2012 olen tämän ostanut. Näköjään olen kirjoittanut. Eli tässä on siitä, että miten neulotaan itselle hyvin istuva vaate. Ihan perusjuttuja ja lisäyksiä, kavennuksia. Niihin neuvotaan eri tavalla huolelliset siistit lisäystavat, kavennustavat ja miten ne eri neuloissa asettuu. Sitten on eri vartalotyypeistä, minkälaiset vaatteet imartelee eri vartalotyyppejä. Imarteleeko tämmöistä kreippiä hammastikuilla yhtään mikään malli? Hehe. Sitten on esimerkiksi näitä kavennuksia, tämmöisiä pieniä workshoppeja, että kuinka tehdään. Tuossa näkyy ehkä teillekin vähän. Samoin lisäyksistä on. Sitten mennään niin noista peruslisäyksistä ja kavennuksista. Täällä on aina välillä sitten näitä neuleohjeita ja tuossa on, että niiden vartalotyypeille se sopii. Ja on tarkat neuleohjeet siitä. Ja eka hyvät kuvat on mun mielestä näistä yksityiskohdista, että näkee miten se hiha istuu ja minkälainen pääntie on. Miksi me nyt ohi siitä? Taisin mennä. No, eikö se ole varmaan vasta tulossa täällä? No. Tässä, noniin. No, kolmas jakso. Ei, mennäänkö joka sivu? Ei täällä tulee tällaisia. Ei ne oikein näy. Vai näkyykö sitä? Vähän tämmöisiä erikoisempia kavennuksia ja lisäyksiä, että saa vähän ilmettä noihin esimerkiksi raklanihihoihin tänne, että voi tehdä palmikkoa ja kaikkea kirjoneuletta tai muuta. Voi kokeilla. Sitten on tämmöisiä eri vartalotyypeille, miten saada imartelevia juttuja tehtyä sinne. Kulmia ja tällaisia näitä. Minkälaisia linjoja sinne tulee, että miten se hämää sitten sitä katsojaa. Onko täällä sitten lopussa vielä? Katsotaan. Kyllistä. Neulemalli nyt ei hirveästi tässäkään. Niin muutama oli sanonut, että no okei, ihan kiva, että voisi tehdä. Täällä on tämmöistä yleistä neuletekniikkaa sitten kirjan lopussa, niin kuin monessa kirjassa on, että ei sen ihmeempää. Mutta tykkäsin noista ideoista ja muutamista malleistakin. Sitten on tää, arvaatteko mikä kirja tulee, kun ähisen täällä. Tiiliskivi. Kuka arvaa? Aha, tämä. Näin paksu ja ohuita sivuja. Tällainen neuleraamattu.
Tää ei ole ihan semmonen, että tää kulkisi projektipussissa mukana neuletapamesissa tai olisi hirveän kätevästi esillä, mutta tää on semmonen, että jos niin tosiaan tahtoo miettiä jotain asiaa, niin kyllä tästä löytyy aika lailla se vastaus semmoisiin neulepulmiin. Sellainen kirja. Tää on tämmöistä painavaa asiaa mustavalkokuvituksella. Mutta tästä löytyy. En ole lukenut läpi, on kyllä selaillut läpi. Tässä on vähän semmonen niinku neulojen raamattu, kai tää pitäisi lukea läpi. 173 sivua, silloin luket Index 673. Ei se nyt niin mahdoton ole. Vai mitä? Vuodessa hyvin läpi. Sitten osais kaiken neulomisesta, ainakin suunnilleen. En taida aloittaa. Ehkä on muuta kivempaakin lukemista. Näytän vähän sisällysluetteloa. Näkyykö? Kurkin itse tältä sivusta. Täällä on tekniikkaa. Materiaaleja. Muistaakseni oli jopa pesuohjeita. Hyvä kirja. Kauhean kolaus kuului, kun heitin sen sinne. Semmosta oli tällä kertaa, ei mikään kauhean pitkä jakso ja aika monella pysäytyksellä. Yritän saada ensi kerraksi vähän enemmän valmista teille näytettäväksi. Ja sellaista. Katsotaan löytyykö muita neulekirjoja, mitä esittelisin. Tai ehkä jopa jotain valmiita neuleita. Hei, sukat, mitkä mulla on jalassa nytten. Taivuuko? Kamera on nyt hirveän ylhäällä. Tämmöiset sukat. Otan jalasta pois. Olen saanut nämä joululahjaksi Annelta. Nämä ovat kulkkissat vai kotitiikerit. Ilun suunnittelema mallineulekirjaan kuitenkin. Lanka, en ole varma mitä. Niin, nämä ei ole siis Annen neulomat. Anne on ostanut nämä joululahjaksi. Nämä on neulonut koukuttaja, eli moi Maikki! Nämä on aivan ihanat sukat. Nämä on tämmöiset kotihipsuttelusukat. Meillä on nyt vähän viileitä täällä, kun ei toi hellejakso taisi vähän viiletä ja lämmitys ei pysy taas oikein perässä, niin vetäisin sitten tämmöiset ihanat sukat jalkaan. Nämä on vähän sellaiset, mulla ei oikein ole kenkiä, joiden kanssa näitä pitää. Näissä en taivu esittämään sitä sinne. Teille näytän tästä näin. Eli näissä on tämmönen kiva, ihana käännös ja noita nappeja. Ja mulla ei oikein ole semmosia kenkiä, joiden kanssa pitää näitä. Ehkä pitää imuroida tämän kuvaamisen jälkeen. Olisiko vapaaehtoisia? Ei. Harmi. Mitään lankaa tää on? Tää voisi olla jonkun kotimaisen väri. Tää on kuitenkin käsin värjättyä. Epäilen, että tää on jonkun kotimaisen värjärin värjäämää lankaa. Tunnistaako? Tää voisi näkyä koukuttajan projekteissakin. Tässä on ihanat tämmöiset napit ja nämä on aivan ihanat jalassa. Mut se, että mulla ei ole kenkiä. Sitten jos vaan on kotona päivän, niin sit näitä voi käyttää. Mutta jos tarvii lähteä jonnekin, niin näin mene oikein maiharin kanssa. Toi sitten varren pitäisi olla sitten vähän pitempi. Se ei ole ihan taitu siihen päälle. Tässä pitäisi olla jotkut lyhyempivartisemmat nilkkurit tai ihan semmoiset. No kesällä on joskus pitänyt semmoisten ihan lyhytvartisten kenkien kanssa ulkonakin. Mutta nämä onkin tämmöiset spesiaalisukat, joita pidetään kotona spesiaalitilanteissa. Nämä on ihanat. Kiitos Maikki. Kiitos Anne. Sellaista tällä kertaa. No niin, ensi kertaan, ehkä viikon päästä nähdään. Moi moi!